Jarkko, mitä siihen projektipäällikön työnkuvaan sitten kuuluu? Työnkuvaan kuuluu mittalaitteiden kehittäminen ja nyt kun puhutaan optiikan asiantuntijasta, niin se on optiikkaan perustuvien mittalaitteiden kehittäminen, testaaminen, pilotointia yleensä tehdään yhteistyössä yritysten kanssa. Tehtävään kuuluu myöskin uusien hankkeiden, hankekokonaisuuksien suunnittelu ja osallistuminen myöskin yksikön yhteisiin ja yleisiin tämmöisiin kehittämistoimenpiteisiin, että siinä tiivistetysti. Jukka, mikä tässä työssä on parasta? No minä olen sanotaanko onnellinen kahdesta asiasta. Toisaalta, jotta tämä mittaustekniikka on juurtunut tänne Kajaaniin ja voi hyvin tänä päivänä Kajaanissa. Ja sitten jos ajatellaan tutkijan näkökohdasta, niin ne pienet onnistumiset siellä tutkimuspuolella, jos sulla on joku idea ja rupeat miettimään, toimiiko se. Sitten jos esimerkiksi optiikkapöydälle menet rakentamaan sen ideasi ja huomaat siellä, että se toimii, niin sehän on yhtä ilotulitusta tutkijalle. Kyllä meillä niin kuin haasteita tässä työpaikassa on, että yleensä me kehitetään semmoisia asioita, mitä ei ole kehitetty. Eli me ollaan todella uuden äärellä, että tässä pääsee niin kuin näköalapaikalle tähän mittaustekniikkaan.